oli paska, ne on. Menikö sun isän siittiöt vähän vittu paskasti sisään? Vittu vammautunut neekeri. Oho! Ei mitään. Kaveris lähti. Se lukasko se? Onko se Arminastor Team, hää? Kissa. Häh? Onko se Arminastor Team? Mitä? Että vittu, ootko vammanen? Miksi te molemmat ootte kaljuja muuten? Hyi hei. Mä heitin just mun heitosukkan sisään pelkkää verkkoa. Enkä ees rokkaa enää Mari Mekkoa. Tein siitä trendiä, kasvatin nettoa. Elämä on vaikeeta, paskaa helppoa. Mut joillekin teistä ei lähe vaan lentoon. Eikä te jää mitä muut vaihtoehtoa. Muuta kun alkaa musta valheita kertoo. Mä oon businessmies, jos ne tarjoa kympin, niin mä pyydän kaks. Ja jos haluan jotain, niin mä saan se vaan on jäänyt tovoks. Älä rikas sydäntäs, tykkään nittäkäs. Ja jos tänään ei oo palkkapäivä, niin mä sänkyytäkäs. Kyllähän sä tiiä, mitä mä rokkaan. Mä tykkään nusia, mä tykkään shoppa. Kätänyt niin paljon massia stokkaa. Miten vitus ne vois mennä ees konkkaan. Enkä mä pysty kyl ikin unohtaa. Ennen ne feidas mun nynni junottaa. Katso kun roska kun puski Corolla. Silloin ei hollannut nykyään follow. Mä oon mun äijäko, eikä tää paska tuu stoppa. 10 varvasta maissa ku torppa. Tasku kesalin jänne kätää horkko. What's up baby, mä oon posti ku toppa. Punainen takki, Balenciaga, ei Willi Jon. Väärin jatket. Elämä on vaikeeta, paskaa helppoa. Mut joillekin teistä ei lähe vaan lentoon. Eikä te jää mitä muut vaihtoehtoa. Muuta kun alkaa musta valheita kertoo. Mä oon businessmies, jos ne tarjoa kympin, niin mä pyydän kaks. Ja jos haluan jotain, niin mä saan se vaan on jäänyt tovoks. Älä rikas sydäntäs, tykkään nittäkäs. Ja jos tänään ei oo palkkapäivä, niin mä sänkyytäkäs.